Nyt soittaa jo. Siellä on semmonen Jirko-niminen, älä puhu musta Mitä mitään. mä sanon siellä? Älä puhu musta mitään. Sano, että antaa Mikolle puhelimen. Juu, Mikolle. Harja, hampaat vaan. Morjesta! Joni puhuu hiljempaa. Miss Mikko? Miko. Mikolle puolinta. Täällä on sankari. Juu, Mikolle puolinta. Eikö Joni pelota sun syskyä? Ei, täällä on tämmönen sankari vaan. Ja siellä on hammasharjaa. En mä tiedä. No se haluaisi päästä hampaas. On silleen se mun hammasarja. Mitä mä puhun Mikolle? Mitä mä puhun tolle? Sano. Onks Miko puhelimessa jo? Mitä mä sanon sille? Siellä on Jirko. Mitä mä sanon sille? Sano, että antaa Mikolle. Onks siellä Mikko? Mikko on siellä. Tämä menee vittu pehmeä. Puhu ite. Onks siellä Miko? Ei ole. Tämä menee vittu pehmeä. Onks varma? Tunneeko sä mun ääneni? Seksis. Tuu mennään räykään. Hei, mulla olisi yksi kysymys. Muistatko sä kuinka monta kiloa mä nostin kullillani silloin? Meni yli. 10 kiloa nostin. Kuinka monta kiloa mä nostin? Mä haluan todistaa kaikkien läsnäolijoiden kuulla, kuinka monta kiloa mä nostin kullillani. Sano. Mä ehkä haluan tietää. Kuinka monta kiloa? 10. 10. Mä nostin 10 kiloa. Mä todistin sen. Kiitos paljon. Tuo päivä tämä on. Onko sä oikeesti Ilman ylpeä muuta. siitä vai?